mulle tänään voitto 0-2 ensimmäisenä ääneen Sotkamon pelijäksiä Jukka Kuosma. No joo, monesti on vaikea ollut tulla Jyväskylän pelaamaan, että poikkeuksellinen kenttä ei pomppu nouse ja parina viime vuotena aika pitkälle tämä peli on aika monella joukkueella pomppuun perustunut. Ja mutta me tultiin niin aikaisin kevättä, että ei ole nyt noussut muuallakaan pomppu ja pelityyli oli sen jälkeen aika niin kuin selkeä ja oltiin valmiita pelaamaan ja pelattiin riittävän ehjä ja hyvä peli voittoon näin. Tärkeät 3 pistettä ja peliä eteenpäin. Kiitos. Ja sitten mikkiä vaan Juhani Lehtimäelle seuraavaksi. No, aika vähissä on ideat tässä vaiheessa. Oltiin tietenkin erittäin huono ja ihan uskomaton määrä sellaisia virheitä, jotka vaikuttaa siihen, että eihän peliä voi voittaa. Oli se mitä selittää. Lähdettiin tietenkin hakemaan kärkeä kiinni ja tekemään takapaloja, saatiinkin näköjään Hartikainen hyvin kiinni. Mutta ei se vaikuta mitään, jos ei helpoista paikoista saada palloja kiinni. Ja nyt on Suomen ykkösjoukkueen vastassa, niin kyllä he sitten hakkaa sen jälkeen palloa väliin ja muuta. Että, kyllä meidän pitää palata ihan perusasioihin ja laittaa hommaa pikkuhiljaa tästä kuntoon, tai ei edes pikkuhiljaa, vaan isosti tässä täytyy homman parantua. Ja muuten on ihan turha havitella voittoja, että nyt oli kyllä toinen peliputke, joka oli erittäin huono mieltä just sen takia, että tehdään näitä virheitä. Niin. Kiitos. Sitten Kimmo Karssonin kommenttivuoro. No joo, kyllähän Sotkamon Jymy ei saa olla mestari, eikä niille saa antaa yhtään siimaa ja yhtään virhettä ei saa tehdä. Kyllä pitäisi kaikkien katsoa peiliä ja ottaa itseänsä niskasta kiinni, että ruvetta kentäkoja siellä kentällä. Taktiikka toimii kyllä ja näin, mutta se on vaan henkilökohtaisesti jokaisen päästä kiinni. Mitä siellä kentällä tehdään ja ollaanko siellä kuinka kumissa vai? Sillä lailla, että onnittelut vaan Sotkamon puolesta. Kiitos. Ja sitten Roope Korhonen. Tilastot ainakin teidän osalta nyt takumaan. No joo, ehkä enemmän ei niinkään niitä tilastoja, vaan se, että me pelattiin tuossa muutama vähän nihkempi peli ja kuitenkin saatiin tilanteita ja saatu juoksua aikaiseksi. Ja antoi kaveri niitä räpylästä tai ei antanut, mutta niin oli sillä tänään hyviäkin lyöntejä ja saatiin niinku sitä päätä vähän niinku mikä meillä nyt on rassannut tuossa muutaman pelin ajan. Minun mielestä onnistuttiin tänään siinä ja saatiin hyviä aukia. Vähän niinku ketsuppipulloihin siinä osaltaan niinku boksahti, että se oli niinku tärkeä anti niinku tälle päivälle tähän ottelu.